No niin, hyvää päivää kaikille. Ja tässä jaksossa, se oli vähän kringestä introsta, mutta tässä jaksossa jatketaan Need for Speed Heatin pelaamista tällä kauniilla 180SX:llä. Ja eiköhän aloiteta. Kamerakulma. Kuten muistatte viime videossa, niin me tehtiin tämä kaunis beast. Eli nyt tehty me. No tehtiin, no tarvitsin. Eli joo. Ja tossa just kun mä tulin tuolta garageista pois, niin Dex laittoi mulle jotain viestiä. Ai niin, meillä on muuta tämäkin täällä. 139, no ensin täytyy kisailla sitä. Elikkä täällä on Dex. Dexterity check. Ja sit täällä on kisoja. Eli mä aion varmaan tässä jaksossa vaan grindaa. Koska tämä peli, tämän pelin toinen nimi voisi olla grindaaminen. Koska tämä on ihan pelkkää grindaamista. Täällä on itse asiassa aika monta kisaa. Mä vedän ensin nää kisat täällä niin sanotusti kylällä. Että mä saan vähän bänkkiä. Sitten mä varmaan vähän Dexteria vastaan. Stardust, let's go. Let's go. Mulla ei itseasiassa tähän alku mitään on. Elikkä tämä video on vaan pelkkää grindaamista. Ja joo. Sitten kun ollaan saatu grindaamiset grindattuu, niin mä varmaan menen vaan vähän päivittää. Ai niin, tossa oli muuten toi striitaa. Ja tosiaan, mä sanoin jo viime videossa, mutta mä aion siis tehdä jossain vaiheessa, sit kun mä oon ainakin saanut kaikki, niin tämmöten niinku All Locations-videon, missä mä kerron ainakin nää niinku collectibles, kaikki lokaatiot, kuten sanoin. Eli joo. Elikkä juu. Mutta nyt keskitytään kisaamiseen. Koska se on sitä asiaa. Hei hei! Se on sitä asiaa, mitä me tullaan tekemään tässä videon aikana. Ja päivitetään autoa, mutta kuitenkin. Kamera. Down the inside! Mikä? Spinnas? Mitä hittoa toi spinnas mun saapeli? Tai ainakin yritti. Pieni corner put siitä. Pieni ei onnistunut corner put siitä. Sitten mä en tarvitse nossia, vaan pikasaikka friction power ja slipstream ja älä nyt saankeli yritä siinä, oh god. Sitten voi kun on driftit, corner cut, nice. Sitten taas driftin tietis. Mitä? Upshift. Kyllä mäkin nossia. Meillä on väärä sana. Drifting. Downshift siitä noin sitten. Siitä aika huono apeksi. Käännyin vähän liian myöhään. Nyt se on aika hyvä. Se on ok. Meillä on aikamoisessa johdossa. Ja muistutan, mä en oo tätä autoa yhtään päivittänyt muuta kuin että mä oon laittanut ton nitron. Mutta no periaatteessa on pakollinen, jos halutaan päästä tätä läpi, koska jos ei laiteta nitrokittiin, niin ei pääse edes pois tuolta niinku varikolta. Ei edes pääse pois koko paikasta, se on aika cool. Se peli haluaa, että sä hankit nää nitrot. Tai nitron, pitäisikö sanoa. Eli joo. Onko nyt vähän parempi? Oh god! Toi exit oli aivan bevasta. Ei vähän. Siitä no. Ihan ok. Sanotaan siitä, ihan ok. Eli upshiftaus. Siis tämä helmetin. Tämä. Oh god! Melkein seinä on.
Käänny, hyvä. Siitä. Näyttää voitolta. Näyttääpi voitolta. Jos ihmettä, että mä syön muroja. Eli joo. No niin. Sitten Bannister. Tässä saakin vähän enemmän rahaa. Että joo. Go. Look at that wheel speed, bro. This boy be wheel speed. The wheel speed core. No ei nyt välttämättä ihan core, mutta kuitenkin. Siellä on Bola. Mutta muistan, että viime videossa niin meillä oli pientä taistelua poliisin kanssa. Nyt mä... Hieman noin. Olisiko tää nyt parempi? Se on enemmän kuin noin. Jos muuten kello se on. Okei, 15.02. Voi katsoa tuota kelloa, että mä tiedän, että mä en tästä videosta ihan hemmetin pitkään. Koska joo. Oh god, no niin. Oi. Start. Ja let's go! Shit mennään. Sori kun en puhunut yhtään tuossa alussa. Mutta nyt mennään. Ai niin hei, muuten täällä on Nikos. Nikos, joka on nyt tällä hetkellä kärjessä. Päästäänkö me ohittamaan? Ei ihan. Tästä. Vähän sisäkautta. Ola nyt! Liikaa käy. Siitä pieni tommonen. Ja nyt tulee tämmönen... Tämmönen tupla nyppylä voi sanoa. Tää on vähän niinku tämmönen Shanghai International race. Mikä ikinä onkaan. Kiinassa on just Kiinas Shang... Mitä mä selitän? Lyhyesti sanottuna Kiinassa on yksi kisarata, jossa yksi sektio, tai se on sektori, niin näyttää vähän tuolta yhdeltä, mikä tossa äsken. Wow, wheel to wheel! Et ihan wheel to wheel action into the... Actually, no joo. Semmonen... Oh, älä nyt käyn. Siitä. Boostii. Jei! Voi, oh god! Meinas vähän väärää suuntaan mennä. Voi. Mennään. Upshift. Toka mutka. Voi. Downshift, noin, siitä, let's go.
boostia. Boom. Tästä kääntyy. Noin, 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 noin. Meni kakkoseksi. Mä yritän voittaa jokaisen kisan, mihin mä menen. Joo, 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 joo. Joo. Slipstream, slipstream. Voi voi voi. Tommonen nice. Oi, oi, god. Toi oli muuten aika liike. Siis ihan oikeesti, ei pahalla tavalla, vaan ihan oikeesti. Toi oli aika nätti. Toi oli aika nätti yritys, sanotaan silleen. Mä menen vähän kisaradan, miksi tää ei käänny? Mä tätä spinnaa kuitenkin, en mä tiedä miksi. Älkää koskaan miksi, mä haluan spinnaa. Koska tässä pelissä muiden spinnaaminen on aika helppo. Ei silleen, että sun kannattaisi tehdä sitä, mutta kuitenkin se on aika helppoa. Sä täytyy vaan takarenkaa se lock. Ei, kun älä nyt liikaa käy, no niin. Kato, mä menin vähän liian. Mä en tiedä, miksi mä jään sitä. En mä tiedä. Kuitenkin. Jatketaan nyt kisan vetoa. Sitten. Että joo.
Niin. Oho, ne on aika lähellä. Nikos on aika lähellä. Sanokin. Kiitto poko, pakko kiitto. Boosti, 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 boosti. Jos ihmettelette, niin mä siis lauloin tota laulun osaa, mikä tos just tuli. Eli joo. Voi jättiin, katsotaan kuinka paljon rahaa tuli. 2 000, aika nais. Niin, seuraava kisa. Mä skippasin ton matkan tänne, koska mä ajattelin, että se on vähän boring. Eli joo. Ja nyt mennään. Go, go, go. Oli vähän hidas startti, mutta... Ei ihmekään, koska tää on periaatteessa ihan bone stock tää auto. Että joo. Mut ihan sama, nyt mennään. Ollaan jo toisena. Aika hyvä nousu. Pieni riftaus. Ja kuten näette, mä kävin tossa... Ei varikolla, vaan mä kävin tolla... Ujuma! Mikä toi on? Gas stationilla. Koska muuten viime videossa mä haluaisin sanoa, jos ajaa gas stationin läpi, se ei räjähdä, vaan ensinnäkin se korjaa auton automaattisesti ja jos se korjaa auton, sit se täyttää nitrotankit, vaikka mulla oli kyllä jo täynnä. Ja sitten jos on vaikka auto, niinku, jos on jotain kosmeettista damakea, niin sit se korjaa ne. Esimerkiksi tällä hetkellä mulla on vähän likaa autossa, niin se puhdistaa. Se on vähän niinku autopesu, autokorjaus ja vähän niinku joku tyyli katsastus. Ei ihan katsastus, ihan se. Niin, samaan aikaan. Että joo. Aika cool. Heitä sanon. Joo. Ja mä tuun siis off-camera, mä tuun grindaamaan tätä peliä vielä lisää. Mä aion hankkia niin paljon rahaa kuin mahdollista, että mä voin ostaa jotain autoja päivittää ja kaikkea tämmöstä kivaa tavaraa. Mä tänne vaihtanut kamerakulma tähän. Good camera. Sen takia mä käytän tätä konepeltikameraa, tai konepelti, mitenkin onkaan. Koska tässä ei ole semmoista cockpit, niinku semmoista ensimmäistä persoonaa. Ei ole. Tässä ei ole semmoista cockpit view. Tai joo. Ja Gran Turismo Sportissa, mitä mä oon jo alkanut pelaamaan lähiaikoina. Mistä mä... Ja mä oon alkanut pelaamaan lähiaikoina. Siinä on cockpit view ja mä aion varmaan tehdä sit videoita en sen takia, koska siinä on cockpit view vaan, koska se on yleensäkin aika cool peli. Ja se ei ole tämmönen story kautta arcade peli niinku tämä. Vaan siinä ei oo mitään niinku storya, se on vaan ihan se on siis sim racing. Tuu vaan vetää tyyli joku tunnin kisan Dragon Trailillä tai Nürburgringissä tai Spaas tai en mä tiedä, mutta kuitenkin. Että joo. Ja yks harvinnillinen, tai itse asiassa, juu, mä menisin sanoa, että ainakin mitä mä muistan, niin Gran Turismo Sportis ei oo tätä 180SX:ää. Mutta itse asiassa, jos mä nyt muistan oikeesti, tai muistan kunnolla, niin siinä taitaa olla. Että en oo varma. Ja jos on, niin mä aion tehdä siitä autosta samanlaisen, mikä tämä. Ja mä en pysty ihan vaikka vaihtaa sitä bodykittiin. Mutta pystyn niinku maalipinnan ja tälleen laittaa. Joo. Semmoinen oli se kisa. Katsotaan, kuinka paljon rahaa tuli. Let's see. 12 000, aika nice. No niin, seuraava kisa. Läri, muistaakseni joo. Tää on vähän vaikeampi kisa. Tää on 140 ranking, eli mä en oo varma tuuko mä en ainakaan välttämättä oo ensimmäinen, mutta katsotaan nyt monesko on. Se ainakin näkyy.
Mä ainakin yritän parhaimpani olla mahdollisimman korkealla positiolla. En tiedä, onko positio, tai niinku positiolla, onko se sana. Tai mitäs käydä koovilla. Siitä kunnon slipstream, joka tuli tos äsken. Tästä, oh god. Joo. Cantante! Vähän corner kuttiin siitä. Ihan lievästi vaan. Ihan lievästi vaan. Peli! Pieni tostakin pieni. Täällä menee roadkill vähän off-road, pitäisikö sanoa. Ai tänne olisi voinut kuttaa, tänne olisi voinut leikkaa joku koko. Oi mitä tämä jätkä täällä. Ui juna. Ui juma. Kyllä aika mutkikas kisa, pitäisikö sanoa. Go. Mm-hmm. Dante on noussut kakkoseksi. Apex. Ihan ok. Se on niinku tällaisissa kisoissa, eli missä on tämmöitä aika tiukkia mutkia. Mutta ne on siis, ne ei oo erittäin niinku jotain tyyli 10 asteen mutkia, mut silti, niin varsinkin niinku tuossa ihan alussa, onks ne 2 ekaa mutkaa, niin siinä on niinku, siinä ei melkein pysty yhtään, jos kääntyy, mitä mä yritän sanoa, että siinä ei ole paljon tilaa niinku sen mutkan ja seinän välillä, sisäseinän välillä. Että jos vaikka joko pusketaan sisälle tai yrittää vaikka mennä ohittaa sisäkautta, niin se on kyllä aika vaikea. Mutta sitten joku tämmöinen, että tässä pystyy mennä läpi. Ja tämäkin samalla, tuossa ei ole hirveän paljon tilaa. Tämä siis on. Mutta tässä ei ole. Että siinä melkein täytyy mennä ulkopuolella. Ei ehkä jos ohittaa, mutta kuitenkin. Roadkill on taas ohittanut Dantien. Tämä on aika tiukka kyllä. Siinä on kyllä semmonen joku 2 metriä ehkä tilaa, kuitenkin. Se on aika tiukka. Mut tämä, tuo mutka vasta onkin. Mä oon aika monta kertaa jäänyt tohon. Niinku tökännyt tohon sisäseinään. Et se ei oo hirveen nätti. Oh god. Melkein spinnasin tosta. Siitä. Vähän corner kuttaamista on tämä kisakin. On aika monta kisaa, mitkä on periaatteessa ihan vaan corner puttaamista aivan hitosti. Ja mä tiedän yhden kisan, ainakin mitä mä olen pelannut tätä peliä, niin kisa nimeltä, mikä sen oli? Itse asiassa mä en muista, mikä sen kisan nimi oli, mutta niin, se oli semmonen kisa, että siinä oli aivan hitosti mutkia, mitä pystyi corner puttaamaan. Tai sitten oli jotain lyhyempiä versioita tietyistä mukkista. Et se oli aikamoinen kisa se. Näyttää taas voito. Mitä muuten kello sanoo? Okei, 5.25. Mä näytän siis vaan silleen, että tästä videosta ei tule yhtä pitkä, esimerkiksi vaikka tuosta viime videosta. Video on jo 23 minuuttia, joo. Että juu. Tämä. No niin, sitten seuraava kisa. Tämä on Intimidator nimeltään. En tiedä menikö oikein lausunta, mutta joo, Intimidator. En osaa puhua englantia enää varmaan. Saan tyyli jonkun vitosen numeroksi, ihan sama. Vedetään nyt kisa, se on päässä. Let's go. Ai, nyt on. Kurasi just mun poskeen. Nyt mun yli suusta vuotaa verta. Ouch. Mahtavaa työtä. Oh, mikä tuo hemmetin? Oi, nyt mä teen saman asian. Kuten näitte, niin tuo mustan jäävä meni lievästi spinnasi äsken. Se spinnasi melkein mua päin. Sitten mä spinnasin, tein aivan saman asian kuin se meinasi tämän muun.
Eli joo, siinä hirveen hyvin toi. Tota mutka ei muuten varmaan tarvitse edes driftaa, mikä mä äsken driftasin, koska en tiedä, mä en opeta pela edelleenkään. Pelannut tätä peliä yli kuukauteen. Eli joo. R-kuun. Tommonen, nice. Bounty inside line. Siitä nyt ollaan kakkosia, nyt on enää Nikos edellä. Riftaus. Downshiftaus tästä. Tästä kun Apex on, ai tää on tää avattava harkka, se on tohon. Let's go, let's go, let's go, let's go. Niin. Gap is over. Upshift. Mutka. Mutka näin vaan spinnannut, että se on hyvä. Jos tää voisi vielä upshiftaa, niin jos se olisi ihan hyvä. Joo. Kännykän. Ei oo pakko kännykän. Olis mennyt alaspäin. Ja päätin tehdä ton mistake ja nyt se menee aika paljon ylöspäin. Mahtavaa, mahtavaa työtä. Niin, älä käänny liikaa. Älä käänny liikaa. Nitrot siitä. Go, go, go. Para, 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 bam, bam, bam. Oi. Ehkä ihan järkevää. Käänny! Mennä käänny. Ees. Up the hill now. Pieni kääntyminen. Nice. Älä drittaa, keli tähän spinnaa taas. Nice. Tästä, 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 tästä. Päästään kohi, päästään kohi. Ei ihan, ei ihan. Juusta just jäätiin kappiks. Oh man. Oh man. Oh man. God damn it. Oh man. Ow. No mä tiedän 15 tonnia kuitenkin. Aika nice. Niin, seuraava kisa. Ja... No ei paljon sanottavaa, seuraava kisa ja... Katsotaan miten menee. Tää on tällä kertaa tämmönen vähän helpompi. Ainakin pitäis olla. Sitten joo. Ja kyllä mä en enää sit enää yrittänyt tota... Intimidator kisaa. Koska mä ajattelin vaan, että se olisi vaan ajan kulutusta. No kyllä sain siitä rahaa, mutta en paljon rahaa, että joo. Pieni corner kuttaus ja nyt ollaan elämässä. Mutta ihan ykkösen. Kohta ollaan. Corner kuttaus, voi.
lähdet sinne. Aha. Sä yritit vähän tulla takas toi, hä? Ei ihan toiminut, älä nyt spinnaa, please. Älä spinnaa. Apex. Apsi. Nois, sitten. Mone tosta. Noin. Kuutsi, älä nyt. Okei, seinää. Okei, seinää. Oi. Tan, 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 tan. Sisupojakki tuli tähän mukaan. Jos ihmettelette, niin sisu siis mun kissa. Hän chiikaa. Mitä mä täällä oikein pidän? Tommonen tosta. Älä nyt. Jäi. Pysy nyt radalla, please. Vesko. Sen jälkeen on enää kaksi. No mikäs tää on? 140. Okei. Okay. Pitkä video on 33. Okei, okay. No mä kerkeen varmaan vetää vielä noin kisat tuolla. Sitten. Joo, kaikki kisat kerätään vetää. Mahdollisesti. Voi! Poika. Tommonen. Mutta se oikein.
siis tämä hemmetin Sparki. Siis se vaan spinna, se vaan hidastaa muita. Se nonsensi. Sensurointi. Voi. Toi ei kyllä ollut spinnaaminen, mutta kuitenkin get out the way, son. Sitten Nikos. Sitten se olisi tämmönen apeksi. Mikä? Okei. Ei päästä ihan mitään Sparkin. Okei, you know what, son. You will be die again. Jos ette tiedä mitä toi tarkoittaa, niin en itse ihan itsekään tiedä. Mutta nyt kuule Sparki, Sparky my man. You gonna be Spark. Okei. Oi! Oi! Oi, what the hell was that? Oi, what the hell was that, boy? Liian vajaa. I'm just gonna block you, son. Viimeinen, meillähän on mukka, viimeinen kierros. We just gotta catch up to Nikos. That's all. Okay, viimeinen käännös. Tai tää on toiseksi viimeinen. Okay, nyt sitten nitro. Nitroa pöytää! Mennään. Ei ihan riittänyt nyt. Aika lähelle kyllä meni. Mut rahaa sit tuli. 11 tonnia. Joo. Cool.